Tervetuloa nuorten työpajalle Pelloon, tänne Ritavalkealle. Toimintanne tapahtuu täällä Ritavalkealla. Pyöritämme laskettelukeskusta, vapaa-ajan keskusta kokonaisuudessaan, latuverkostot ja hiihtoladut ja kelkkareitit. Plus lisänä rantasauna avaantointimahdollisuuksineen. Joo, me otetaan koko suksipaketti. Koko helvat. Joo. Kypärät ja kakkulat kanssa. Kyllä. Ja kengän koko. Eli kolme. Siinä saat koko. Ole se painot. Pauttero. 8. Tässä on 70. Siinä on vielä vasta. Joo, siitä olisi. Katsotaan toinen vuokraamalla. Joo.
Hyvästi.